Me Vestelillä olemme valmiita palvelemaan asiakkaita kaikkiin jätevesijärjestelmiin ja niiden suunnitteluun liittyvissä asioissa koko Suomessa. Ei ole merkitystä, onko kyseessä pieni mökkikohde vai usean sadan hengen suurempi jätevesijärjestelmä. Vestelin suunnittelijat ovat kaikki erikoiskoulutuksen saaneita insinöörejä. Olemme yli 13 vuoden aikana tehneet noin 2000 jätevesisuunnitelmaa. Jätevesijärjestelmän suunnitteluprosessi etenee näin. Ensin asiakas tilaa meiltä suunnitelman, sitten soitamme asiakkaalle ja sovitaan kohdekäynti. Käynnin jälkeen jätevesidokumentit laaditaan toimistolla. Valmiit dokumentit lähetetään asiakkaalle ja kunnalle toimenpideluvitusta varten. Luvan hyväksymisen jälkeen autamme asiakasta laitteiden hankinnassa, asennuksessa ja työmaavalvonnassa.